nyt alkaa sitten paluumatka. Tässä käytiin kääntymässä Noron ja Hillillä. Ja nyt alkaa sitten matka kotiin. Tuo sininen rakennus on tosiaan se Rehab Center. Tämä nyt paljon viitti kuvata, kun voi käydä itkemään siitä. Enää yleensä kyllä itke, vaikka niitä kuvais kuin, mutta se on hyvä, kun on toi kello tuossa kameran vasemmassa alakulmassa, niin on mulla se juoksu, mikä askelmittarikin tuossa. Tähän 6000 askelta, kun me saatiin aamulla, ja nyt tulee varmasti sitten 12,000 steps. I will not shut down my video, but I will turn my video around, so hope they will not get angry if I disturb their privacy. Voi jos mennä. Mikä homma siellä on menossa, mutta Tietenkin jos tonne pääsis kaltereiden taakse, niin olisikohan siellä samanlainen täyshoito kuin oli tuolla Riihimäelläkin aikoinaan. 2 vuotta mä siellä katkaisussa vietin. Tästä nähdään vielä toi kenttä. Se on se pojun kenttä. Tuosta musiikista tulee varmasti tulee sitten taas valituksia. YouTubesta tulee aina niitä tekijäoikeusrikkomusjuttuja. Minäpä kuvaan tonne. Kuvaan nyt vaan tonne, koska toi aurinko on laskemassa ja sivuaurinkoon ei kannata kuvata paljon pätkääkään tonne suoraan, kun aurinko on siellä. Kato tässä. Taitaa mennä aika sumeaksi. Aika sumeaksi menee. Where is your bottle? You wanted to carry it in your hand? Finish, no more bottle. Aina näitä mielipideeroja on. You go your way, I go my way. Niin ei tästä tuu ton vaimon kanssa, ei tuu mitään tästä kuvaamisesta. Ei tuu yhtään mitään kuvaamisesta, koska mä en osaa niinku tehdä mitään hänen mielikseen. Elikkä hyvä, että osaan pyyhkiä perseeni, vaikka mä persettäni koskaan pyyhikkään, mä pesen sen aina vedellä.
mutta ton kanssa ei kyllä pysty paljon mitään tekemään kimpassa, että se on niin itsepäin, että helpompi olisi vaan kulkea yksi, mutta on se ihan kiva välillä taas on Päästään tuonne tasaiselle, niin otetaan siellä sitten vähän enemmän vauhtia, niin ei tarvitse nalkutusta sitten kuunnella, kun kaikki kuitenkin menee väärin. En osaa puhua, en osaa taluttaa koiraa. Sitten jos mä laitan ruuat jääkaappiin, siitä tulee sanomista. Jos mä pesen omat pyykkini, siitä tulee sanomista, väärin pesty. Se on niinku se palokuntajuttu, että palotarkastajat on väärin sammutettu, perkele. Tässä näette sen. Hautausmaa toisesta kuvakulmasta. Sinne sitä kaikki vuorollaan joudutaan, mutta minä en tosiaan tähän hautausmaahan en pääse, kun mulla on oma tontti on jo ostettuna tuolta Van Filippen Highwayn varrelta on ostettu se oma tontti. Can you wipe my sweat from my face? When we walk, we not stop. There is no. Continue walking. Tänne näin. No niin, tule mennä. Joo, en osaa taluttaa koiraa oikein. Kaikki menee väärin. Kaikki menee väärin. Tämmöstä se on. Ei ole helppo olla naisen kanssa, mutta ei se ole yksinkään ole helppo olla. Go straight. Jos ehditään 20 minuuttia, jos ollaan kotona, niin saattaa tulla uusi ennätys.
En ole aikaisemmin tätä samaa reittiä kävellyt alle tuntiin vissiin kertaakaan. Nyt on tää koira ja kamera on vielä tässä haittaamassa. Katsotaan, hyökkääkö nämä koirat nyt samalla lailla kimppuun tässä. Katsotaan, onko ne oppinut mitään. Tuppas pois sieltä auton alta nyt. Tänne näin. Kännykän lataus. Latauspisteen valot sille vilkkuu. Katsotaan, päästäänkö me nyt tästä ehjin nahoin. Tuleeko ne taas hyökkäämään kimppuun? Ei tullut tällä kertaa. No niin, tuli. Mennä. Onpa siinä ruman näköinen. Ruman värinen aita. Saattaa kohta loppua valo kesken. Sammutetaan video sitten. Menee liian pimeäksi. Täällä tulee tosiaan toi sitä varsinaista hämärän aikaa, Twilight Zone. Sitä ei täällä niinku oikein oo, koska se pimeys tulee silleen vähän niinku 1-2 humps. Ensin on valosaa ja sitten humps humps tulee pimeet. Mennään sinne Barrankai Hallille ja mä siinä sitten pysäytän tämän kameran. Aha. Eihän tää mene alle tuntiin mitenkään, kun emme aloitettu sitä. Ei aloitettu kuvaamista, kun vasta siinä Barrankai Hallilla. Mä tässä mihinkään kiire jo. Tämän jälkeen hyvä ottaa suihkuja. Ollaan kävelty varmaan. Kuinka monta kilometriä? 10 kilometers. Tää on jonkun parempi osa sen. Siinäpä on mukavan kokoinen toi 1000-jalkainen. Se on ton mun kameran mittainen. Se on se mun kameran mittainen. Älä syö sit. 10 sen. Tuossa on toi immigrantin talo. Se oli jossain Amerikassa käynyt tekemässä miljoonat. Ja sitten tuli eläkepäiviksi tuli tänne. Friend.
tule. Saatana sitä vittu. Okay, you want to fight them? They will fight you. En osaa tehdä mitään vittu oikein. Hyvä, että osaan persettä pyyhkiä. Maassa maan tavalla vittu ja tää on tää Filippiinien perseen kyrvän vittu saatana, että täällä ei saa niinku, ei saa kulkea rauhassa nää vitun koirat täällä. Siinä on taas kaksi saatana kurttaa, vittu tekis mieli ampuu ne saatana. Joko electric phaser olla tässä vittu, että sais ammuttua noita vähän vähemmäksi. No vittu sitä nyt saatanan paskia. Haluatko vielä tulla siihen? Vittu mä potkasen sua saatana. Joo, tule siihen vaan. Turpaa tulee vittu. Elikkä tuolla ylhäällä oltiin. Tuolla missä näkyy toi, en mä tiedä näyttääkö sen tästä, mutta näkyy toi sähköpylväs voimalinja. Siellä käytiin ja 18 minuuttia, kyllä tää nopeammin menee näin. Alaspäin menee tämä. Täältä tulee näitä mulkkuja, tulee taas. Your fucking dogs. You cannot tie up your fucking dogs. I don't like for you to get for you because you might be in trouble.
So as I told you, you go your way, I go my way. You go alone. Yeah. And then they will fight you there. Maybe you cannot go home anymore. Tämän te... Lapia. Siinä näette, mitä täällä niinku on tää elämä, että kun mä en osaa tehdä mitään oikein, niin odotetaan nyt tässä, niin emäntä saa mennä tonne yksin, niin mä sammutan sitten kameran, kun ollaan tässä. Se ei oo koira, vaan se on lehmä. Se on lehmä, ei oo koira. Ei se oo koira. Se on lehmä, niin. Se on lehmä. Let's go. Antaa sen vaimon mennä nyt omia. You go your way, I go my way. Let's go now. You go your way, I go my way. Aurinko on laskemassa ja kohta loppuu tää hyvä kuvaussää. Se tulee pimeä, mutta tossa saadaan toi hyvä auringonlasku, sunset. It's getting late. I am arranging this video and you shut up and you go your way. Elikkä me oltiin tuolla ton sähkötolpa alla ja nyt on aurinko laskenut, 22 minuuttia ollaan otettu. Pääsis vaan tosta naisesta nyt eroon, mutta siitä ei pääse eroon, kunnes kuolema meidät erottaa. Tässä olisi tää tosiaan tää koira ulkoon juoksupaikka. Auringonlaskua saadaan tästä vähän filmille ja nää on tuolla niin kaukana. Hei Joota ne huutaa, elikkä nehän kaikki tuntevat mut. No nyt vaimo istui tonne, niin me voidaan sitten juosta kotiin. Otetaan pieni spurtti tässä. Sammutetaan kamera tuossa Barangay Hallilla. Ja juostaa kotiin. Ei osaa mitään tehdä oikein. Ei osaa kävelyttää koiraa. Jos laittaa ruuat jääkaappiin, niin siinä on helvetinmoinen virhe. Tää oli joku sairaala, mikähän se nyt oli, mutta ei toi parempi puolisko suostunut selostajaksi, ainoastaan selostaa silloin kun ei tarvi selostaa, puhuu mun päälle. Ei suostu kuvaamaan videota, koska tämä on mun video. Ei suostu taluttamaan koiraa, koska tämä on kuuluva mun koira. Vaikkei tämä mun koira on, mä vaan talutan sitä. Talutan vaan, kun kukaan muu ei suostu taluttamaan.
on, niin sammutetaan tää kamera tossa kohdassa. Samassa kohdassa, missä käynnistettiinkin se. Elikkä tässä näin. Nyt sammutetaan tää ja katsotaan, päästäänkö kotiin ehjin nahoin vai tuleeko tunti turpaan.